Tässä Terve. kerralla. Hän on itse herra kertonut. Eksyykö se killa ja vähän sitten pyörityspaikalla? Ei, ei voinut, kun tuli ihan joka suunnasta porukkaa. Kyllä siihen pystyy pyörittämään vitu tällaista. Pitää vaan osaa. Oi vittu, mä saan kaikki perkit. Mitä vittua? Hä? Minkä verran pikkupii kappasi? En mitään. Mulla on kaikki perkit. Tää on hyvä tää nopeusjuttu. Onks sul Wunderwaffle? Ei. Se on kun sä lataat. Ei vittu, panokset loppuu. Nyt nopee Junkeri ostamaan. No mulla on se. Mulla on kaikki. Ei vittu, mä heitin naatin tohon. Taas sapinoita. Tunti 13 minuuttia vielä. Elikkä 13 yli 7. Vittu taas. Jos mä oon kyllä ärsyttä, kun mä menin pelaa sen ensimmäisen kompipeleen, niin mä heti kiinni siitä, kun meni niin huonosti. Hei, mulla oli vaan 2 tappoa ensimmäisessä 5 kerroksessa. Me ei toistik suoraan, mulla oli 3 ja mutkin kamaa silti. Nyt mä oon niin järkevä, että mä kiinnitän nyt vasta huomioon mun perkkeihin. Arva kuinka monta vulturea mulla on kerta. 3. Kyllä. Mahtavaa. Näetkö sä samoja perkkejä tuolla killa ja itsellä? Mitä samoja perkkejä? Mä katso sun perkkejä, että näetkö siellä samoja perkkejä paljon. Kyllä mä näen yhdessä kaksi. Mulla on yhtä kolme. Otaks mä pommi? Ota vaan. Samoja perkkejä, kuinka tyhmiä ihmisiä te olette? Mitä? Yhtäkkiä tuli vaan noit perkkejä niin, kaikki perkit. Mä oon tehnyt kaikki tän mapin challenget. Hyvä porilaisen on huudella. Vai porilaisen jutut? Mulla on etuuden se, että mä oon kipää. Tän porilaisten jutut torstaina. Eiks sä lakunnukkaa tänään, kun perjantaina on lakko? Kuumes aivot ei käy kunnolla. Tekas tuli kipeen aata, mut sä veit oikein. Takaa tulee. Mene boksille. Tai sit me puntsaamaan. Osta PPS omaasta ja puntsaa. Eiks ollut tuolla? Täällä. Tässä. Mä yritän kerää sen 60. Niin jätetään yksi zombi tälle rundille. Muista, sulla voi olla 3 aset. Ai jaa. Tää on suomalaisten ylpeys tää ase.
mitään. Mitä sä niin alat tehdä? En mä tiiä, kun mä en hirveen rekordraikin niitä juttuja. Mä en tiiä. Siinä kun me pelataan sitä Project X, niin kuuluuko siinä? Siinä ei kuulu ees mun ääni. Mä mietin, katsoin, että mitä musiikkia sä oot siinä aikaan kuunnellu. Häh? Mitä musiikkia siinä pyörii samalla, kun sä me pelataan sitä? Ei mitään tällä hetkellä. Siinä musiikki. Soi, siinä joku suomalainen biisi. Missä vaiheessa? Vähän jossain niinku alusta vähän eteenpäin. Kyllä me silloin kun mentiin tonne, mikä toi on toi? Video, mikä mulla on YouTube. No niin nyt. Rajoita. Mulla täällä tapa enää antaa näitä olla näitten kahden. Älä lataa edes. Koetatko sä tehdä Saitko jo? Älä tapa sitä. Mä oon mietityttä, että kun tuolla alhaalla on noit. No, katsotaan mitä tästä käy. Well done, you beat the game in 24 rounds. No. Nyt vaan jäi ihmetyttä, että miten vitus tonne alas pääsee. Minne alas? Se oli nyt tällainen video. Siis täällä vittu puntsi alla oli vittu perkki ja sit siellä oli myös tota niin, et pysty ostamaan maksaa mua instaa doublepojoja. No voi vittu.